Moikka! Tänään mä teen teille noloushaasteen. Ja tästä tulee oikeasti tosi kiva video. Ainakin mä itse tykkään tehdä tämmösiä noloushaasteita. Ja mä oon nyt yksin kotona, joten mä ajattelin tehdä tämmösen noloushaasteen. Mutta mennään ekaan vaiheeseen. Eli mulla on tässä purkissa näitä lappuja. Ja nostetaan ensimmäinen tehtävä. Ota vettä suuhun ja laula Antti Tuiskun 100 salamaa. Okei, mennäänpä tekemään se. Okei, nyt mä oon täällä vessassa ja mä otan vettä suuhun. Odottakaa. Ei tosta oikeesti saa mitään selvää. Mutta mennään seuraavaan. Elikkä nyt me nostetaan täältä seuraava. Ja se on... Pue talvivaatteet päälle ja huuda. Laittakaa toppavaatteet päälle, täällä on kylmä. Okei, mennään. Ja okei, toivottavasti te näette mutta mulla ei ole nyt pipoa, joten toivottavasti se ei haittaa, mutta joo. Laittakaa toppavaatteet päälle, täällä on kylmä! Oikeesti. Mä en viihtynyt huuttaa täyttä, koska se oikeesti. Mutta joo, odottakaa. Ja seuraava kohta. Eli... Mene pihalle ja huuda, olen omena. Taas täytyy mennä siis ulos. Okei, taas mä oon täällä ulkona ja olen omena! Mutta joo, mennäänpäs tekemään seuraava. Elikkä Ja mene leikkimään ulos vauvaa. Selvä. Okei. Elikkä äiti! Elikkä toivottavasti tykkäsit videosta. Laita peukut ylös. Ja nää ei ollut kyllä niinku silleen noloja, mutta ainakin jonkun verran. Ja mulla itellä oli tosi kiva tehdä tätä videota ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!